Tällä mennään 10. Juu. Joo. Onko muuttajakot paskoja vaan onko mä niin hyvä? 5, 4, ei fucking eye level. Muilla minä priipottan. Mana, come and get it! Nyt saatana. Listaa sitä vasenta kiveistä. Ei, tautta takas, tautta takas. Mä oon vain naapuri. Sekä ei. Terve. Heitäks se hiuset tohon japaaseen säkkiin? Joo. Ei välttämättä tarve samaa damakeahan me otetaan. No sä tuut ottaa tota cleaveria aika monta sitä. Siellä on. Se tulee sinne loppuun kuitenkin. 5, 4, 3, 2, 1. Eihän se raukka tuu ees kuhardin läpi. Yleensä. Kattonen jatkaa. Tämä on etäisyyttä, mistä nyt on vitri ollut paskasta. Mahti heitä Ironbarkki. Saatana kiukkunen. Ei oo. Se on perska. Kakkonen ja. Jotta. Delta elos. Luusti. Kolmonen otto. Ksihusäkki Delta. Veet. 5, 4, 3, 2, 1. Täkkäävätkö kolman? Valmiina pottujen kanssa, valmiina pottujen kanssa. Just a slice off the top. Mahti arpa. Ottuja jos kuolette. Kuole. Klit. Tappakaa, tappakaa, tappakaa vittu. Taas on kras. Menee saatana. Kuole! Vitun depsit kun kuoli. Siellä on ripperi, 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 ripperi. Mene, mene, mene. Aina se vitun illan viimeinen. Pitäisikö raide lyhentää? Vittu tää talo on vitun perseestä! Vittu että tää hilkulla menee kyllä depsi. Vittu että oli paska vatsi. Vittu se on paskaa lotoa. Vittu mitä lotoa? Golti on hyvä. Vittu paljon. Onko jotain sanottavaa kaatovideo? On. Ruthe siskolle perkkuja. Ruthe sisko voi nimesi mulkku. Blizzard, please.
Ai niin, ja Butcher, haista vittu hommaa. Siinä on verso. Vittu kun käyttäisi.